soittaa. Okay. I forgot the lyrics. Yeah, maybe it's even better for us then. Say Finnish lyrics. I'm shooting a little video. I want to have Finnish in there. Yes, please. Say some bad words about your toilet in Finnish. Nice Finnish song. Meidän pitää puhua suomeksi vielä. Jos me puhutaan suomeksi, me hieman puhutaan kun lauletaan. Semmoinen tilanne nyt tuolla WC-ssä, että se on aivan tukossa tuolla kuin saatanan systeemi. Elikkä siellä on kaapelia, pitkää kaapelia, meitsin kaapelia. Tältä aamulta kaapelia sieltä löytyy. Sieltä löytyy kaapeli pari takaa ja kaikkea. Niin. Se oikein mulla ei paljon tähän sanottavaa muuta kuin se, että oikeesti se kaapeli, tuo juusto mikä tuo jääkaapissa on, se haisee huomattavasti paremmalle kuin toi kaapeli tuolla vessassa. Että jos tää haisee pahalle, niin se ei ollut siitä juustosta, vaan se joutui siitä kaapelista, mutta me ei kerro sitä kellekään. Siis oikeastaan se kaapeli, kun mä vedin niin paljon meksikolaisen ravintolassa eilen, kun juustoa. Kaveri teki 4 semmoista juustoa. Okay, that's enough. You've just seen Mika Heikkinen and Kimi Räikkönen. Kimi Räikkönen. The race was very good. The rest was very good, but the brakes went down. This is going to be on the internet on YouTube within a few whiles. Yeah, sure. Yeah. Okay, so you have to take things from her because she knows how Finnish people look. Yes. She knows what? This is Finnish, always fucking miserable. And then French. Finnish, yeah. Oh really? Merci beaucoup, but it's funny. To sú fíni v Barcelone. Wow.